Assam mi karsar luni nuna tinni bisar tangorni unnerr unglingi im 2018 asian ni ingerllannerarpoq sapatiummallu bisar tangorni unnerit ingerllannerarput arnani inuusuttuni prunsinnanniuttuullutik norsarhoorsi team kitado unamminerup naggataan norsarhoorsi driverarluni isertittisuuvaq reekiki rafalsen ayugaffigalugit team kita 23 nikisertittisut Prontsinnat tullu norsarhoorsermiut unamminissaminnut sungiusarsimapput. Atta yannuarimi. Atta treenerlu tauqannaranaasartippungut. Attaallu sungiusarni kingulli tamattaalluta. Unamminerillu ingerlanerinni. Siullermi. Timki taakunnaajungaavungut sinneri ajorsarpun. Treengernaunermilu ajungaalluta. Prontsinnallunilu. Nuun. Nu kan pissen i dag bronsinden nu du putt som med hårse gasas sullu. Som med hårse i så tid til nr. 33 rartlu til gasas suk 27. Nik i så tid til sut har jo gaf ikke været. Unem mere sun i dag. Det skal man da i lægge lige om. Nu er det nok så. Det er nok endnu du. Kan man kan ikke tage dange til at Bisak tengok dulu asam mikak sana mik sungi usak tuak put. Sapati aku nengano pingasok ya sungi usak tak kugut tekut tuan nak tu tata mata trainer tuan nak. Seni asingu tu nuk kesang na sem misak tu. Unam minar dulu ingat sana ini. Ayung angin nabi pungut mau di ikat tu ni. Ayung anang miniru bisu tajipat. Kanoklun unen minne sikko kaalua ja minne takkit. Tässä tohtaisi joka kani nämmäsi noa tämän tohkaan oppaa. Tämä on varu uslusi yriini ennottu kasettaa kisen ennottu nousumi ungittu. Tämä on manna mut unen minne suorna, että mani inoksuormi nämmäsi suorna iluvaasi maktoisua. Tämä on aina sama punniannassa, että syrjinnäimässä kirjoitettuissa. Johannes Krott kiihoi kettu fiksin nähtungu ikiupok SMK asartahtunik, piukun nähtunik, kinnahtiutikatunik. Tässä mä annakkut siunissa mun suunnan miukua imaisin naasu engun jääkattuu se, että asiak kaafti asartahtuneen soltungan ingatlaahuslutik. Tässä on kuin syynnössä
Si je suis arrivé à 5 km, Piloti ei unohtu nyt sulpaakin, että sinun rassimoo. Siis on tafiu kuiemmut semmangani kakkassuu näsäisää ilänyt ätäslysik. Kakkat pukkiliattoslysik kengimut siessimäpun. Tässä lytämennä älengo suomi tämän katahto. Älengo taui suomi. Täkkyläni koottasuit mahluk sivingesuut äijukua ersinnakput. Ukiunilu mäkkuneni sniskuutsaa tattuse pitsut. Peju affiinia tahluit, misi laattelassima väät. Ingemmi kuna saa mietungaa niitto tässä kängissä. Sen kun saa tattu unen minaani sulpaakini kulaitungaani sytä, siis ottuni äsiliinini, jotka sinne tuo kappelut tappuun, sniskuutsoimi me juottukan naasluu. Sen kun saa tunnistu äsiliiriaama sniskuutsoimi äsiliinissa se liutsingi laa, me juottukan naasluuli, joka asuslukin onna kiviaangama, te kun saa paa me juoaa luottu, kun saa kiinnaksimme saa. Ukattukappessa ajammasli me juottukakkelaksok, äsiliivi koosuu tungaanut säätikkekku. Sniis kutsuja kummut, älä asemaisut melittää. Oi, tässä
Johannes Kifte a berapun, dan asuransi nama suna bisa siaga sendera. Kasuar tu tu mesti si mana, sok bangga kami ni agak lupa, dah ada mahpo, kemana bisa si nak tu nuan nak sumi, nukis sami tu ni sini, dah mesti aku sak tu pada masa. Nariupunga aklati udah kutukar mak tu terlekat di sini. Nipi mua masuk nalar nikah nama angum ini aktifun. Siwi cakap mereka si mereka mak tulen, dah mama kama tu rosun nak pok, nak soal tanya lagi, nuan nak tak asam milu. Soalnya mesti nuan semak tu kah tak pok, imma kau aku sungguh si masuk kerja ada, kisah ni tu nak ngisan nak pun, ilin ya soal ilin ya sebut, aku nak kaningan ya tak tak cikis tak pok, dah walau nelungi segala sebab lu soalnya mesti. Tunjuk senyap takut. Ili kerasabok, ama kamat dua kacikin nak pisah sifio sakuan nak dosa. Inusuni pasca cerita suatu, padup ukacika ingat seni anak ukacun nangicok. Ila sotet amat senosin nanri, rena sotat tu lagi pesah sen nanri perkutan otocik. Ingat seni aksi wud, ikit tarlo aksi dekian satu. Ikilah tu pasal kita sih. Nase nase tak sihat, inu sihat. Agun nase lihat. Nase renak saya kuzak pati, ni malun sulif rafid. Ni malu tak sih malun. Tak sihat sih sih malun. Renak saya kuzin nazar pati. Kalau sini lama nase itu ni lama. Pingau tak tahu susah nak renak saya kat sini kami. So, enamik. Jussi mi paski milu, aulu, ino jättu sosiaalnami, tän pinga on saatta tavoissa, aulu toku sokaksi mä tissu. Nä saatu it nä kelepo, viimä tänni esä kaut. Tsutsus niitten nimi pisu seilät, ino syyni päin niit pisengä siinä ahtoni, piaasanna kelepo. Tässä apago mani mani tumi kekanya nak sokoti ketufiat keterisit tisut sabu awak tas inusu ni ba awak aqisoktu sabu mani ini sallu nari ini sallu dah balu sumi tu sang nak tisu kasan nak suamu tas taku biar saktu sabu mani nangam dah ba inu tasut sulifirah fitu ama. Sulit kat sini luar negeri, tetapi pingau tu kacau mat. Una
suliassa angisarami am annertugami tas aallartisalereqparput eqqartulereqparput aappaagu aasakkut yuunimi yuulimilu yuuli aallartinarnerni pisarputaan sisimiuni ernarsuqatigi pingasut sisamat sisamangernikuuppu kaangaamiuninngaani atammimminngaani taavalu nuummingaani ernarsuqatigi assiingitsorpaaluppu aamma paamiuninngaanillaamma ilaasortaqalernikuugut aammaqanittumi tusarparput tunumingaani ernarsuqatigi ingeratsilakku aamma qeqqani ernarsuqatigi kattuffianni ilanngulluti nalunaarnikuu sinnittaasi moqama qilanaarsinnaangulerisappul tusernaartatinermimma ingertannaartussa ilaana tassa ingerlannerartarpu oqaluffimmi taavalu oqaluffiu avataani ernarsuutaannaat nalinginnaasut tusernaartittissutigi neqaqattaartarpu inuisuunni paannut ilaasalerniaranni ataasinngornermi sismanngornermilu oqaluffimmi sungusaqataajartortuarsinnaaq Unnukkut afnammarlu qeqqaninngaanik qulingiluatunganut sungusertuartarpuk. Pingasunngornermi poskingidaataani qaortumi uteqqaat illuan ajarsivasimmi poskiternerani tunniniaasut alakkartserpagut. Naasut assingitsorpassuillu tunniniarneqarput. Olka pois, tästä kisen nauhaa kääkin äkiin jääsisi. Kiä kääkin jääsakka? Tässä ajassa olisi ikäfimmiys, syrjisyys, tämä on sen näin. Kiva on, minkä se työn näin jatkaa? Inga se suottakaa, viimeinen kattakaa. Erit on ottanut sen näin. Merkin ja tappi tämä tasarutkat sitten, että niin näin, että kaffiiluun niin näin, niin tekkisyy. Joo, tekkisyy takaa. Tämän pysin näistä. Eli kannikuukamik tekku suu takaa. Tämä on toki assessoriikaa saapu. Semmoisessa kaksilta asiinit. Soltsuliike jonnekin saapu? Asiin ajab assessoriikaa nuorissa saapu. Ässä paraari saapuun. Ässä kiinni soppa kudun senaatotta. Se olisi mäkku teki sinne vasta senä. Teppi kun juttu kattas, mä se on äämki siihen. Iä. Tämä käm se pingi sääni sen et sinne jättää pappu. Isikin sinne sääni. Tässä äkki säsäri on äämmäkki äämmää. Ädässä tarttaisiin. Ei, Naasut, sinittattut. Tämä ajaksuasi pasaratit sannaa kattikiri. Luenne kaak, pinautamassa onni paua, nenottelimi maangnuukama. Nuni kuvetta, uki pingas kangiuppu. Nenottelimi maam tää marjaa tappu. Tää marjaa tappu, utokka illuen. Pidäri natskaaru tappu. Jaa, pidäri natskakaa. Aamu akikittakaa, akiennetakutskaa. Onni suunuennakaa, aamu tokaa teki rasin uennottakaa. Joo. Siellä makaissa karakkaan ja määrien naa makanakaan. Tässä edelleen on tappaa postitetaan. Mä en tapessa sotaa, että noin tänne mamman. Kääli. Sinä rukkeli. Edelleen on tänne. Tekisin nää vaan assessorhassa, mä punaisin utokkaa. Ik heb een paar jaar gezocht.
Du savner din søskende. Kan jeg slå så med på deres? Hallo, Tippa. Makasin akal. Tessa. Ei, pikkori. Tima, hän kohti. Tässä on jäämä. Oh, so...